Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tässä jaksossa selviää, vietämmekö juhannuksen vesillä vai emme. Pikkuhiljaa. Tollanen siitä nyt tuli. Elikkä nehän ei ole nyt vielä kiinni missään. Ja tuohon tosiaan tehdään se kansi sitten vielä, mihinkä varsinaisesti astutaan. Mutta noiden reunojen pitäisi ottaa sitä voimaa vastaan sen verran, että ne kestää. Tän näköinen sisältäpäin. Hyvinkin raakille nyt vielä, mutta siitä. Ja pääsihän mä käymään täällä venholla vielä näin maanantai-aamustakin. Sen verran on tullut tehtyä, että tää boksi nyt kestää istua. Ja ehkä jopa astua päälle. Tässä on tällainen väliaikainen vanerikansi nyt, mutta se on tuolta sivuilta melkein kokonaan kiinni. M8 mutterit totta kai loppu kesken, eli niitähän pitää kohta lähteä hakemaan. Mutta tää näyttäisi ihan hyvältä. Ei näytä hyvältä, mutta tuntuu hyvältä. Niin helpottaa jonkun verran tätä hyttiin tuloa. Äkkiseltään kun saan ton kannen tohon noin tehtyä riittävän jäykäksi, niin sehän kyllä kestää. Ja tarkoitus siihen oli tehdä pari jäykistettä siihen kanteen. Näin leveys- ja pituussuunnassa, niin sittenhän se ei siinä leksaile. Ja ajattelin, että jos sellaista naisten vaahtomuovia ei varmaan löydy ihan herkästi, ja se tietysti voi sulaakin ton polyesterihartsin myötä, mutta PVC-putkea tai muuta vastaavaa semmoista halkastaan siihen. Eli mitä meillä täälläkin on nyt vanttien suojana vesijohtoputkea, niin sehän toimii vallan loistavasti myös jäykisteenä. Eli vaikkei se varsinainen putki ole kovinkaan kestävää, mutta se muoto, kun se lasikuitu sitten jysähtää, niin se tuo siihen sen jäykkyyden. Ei niinkään se lasikuitu kerros. Akkukotelon pohja olisi laitettu paikalleen ja vähän lasikuitua väliin ja akku päälle painoksi. Niin, sehän laminoituu siihen sitten. Ei hirveän kauan ollut työskentelyaikaa tänään, mitähän tuo meidän lämpötilamittari täällä sanoo. Sisällä 31 astetta, eli joo, ihan hyvä laminointikeli. Mutta joo, se saa nyt siinä jysähellä, niin lähdetään metsästämään niitä M8 muttereita ja kotiin. Kotonahan pääsee sitten vähän pintakäsittelemään noita kylkiä, eli tuon askelman kylkiä ja niin edespäin, niin saa siitä vähän nätimmän näköisen. Ja tietysti nyt olisi voinut ottaa ne mitat siihen kanteenkin, mutta eihän nyt kaikkea voi kerralla. Se on semmoista välillä näin venehommissa. Ei mitään. Jatketaan tästä taas, kun afeerit jatkuu. Se olisi nyt sitten tiistai. Ja tänään oli tarkoitus laitella toi akkukotelo niin kuin kiinnitykset valmiiksi, mutta kotiahan sen joutuu vielä viemään, että sen saa maalattua. Ei kerkenyt epoksikitit niin paljon kovettumaan. Katsotaan kohta, että mitenkä toi meidän laminointi on sujunut, eli miten se on jysähtänyt, että miten toi akkukotelon pohja on tonne runkoon jäänyt kiinni, vai onko se jäänyt kiinni. Kohta selviää. Niin, kyllähän se kiinni on.
akkukotelo takas kasaan ja ne takimmaiset kiinnitysreijät sinne ja sitten päästään suunnittelemaan jo vähän sähköjä, eli piuhat tonne aurinkopaneelin säätimelle ja päävirtakytkimelle ja päävirtakytkimeltä sitten jakoblokkiin. Lähestulkoon mahdoton kuvata järkevästi, mutta tää etulaitahan tosiaan tulee täältä nurkasta, niin nyt sitten tämän alumiinikappaleen kanssa kiinni ja sen jälkeen noi kylki kerrallaan tulee täältä näin reiästä tai 8 millin ruuveilla kiinni täältä näin ja tarkoitus oli nyt tässä näin menee toi laatikon seinä, niin tälle puolelle tehdä sitten ne takimmaiset kiinnitykset tuolla kierreniitillä. Mutta laitetaan tätä vähän kasaan, niin päästään sitten eteenpäin. Akkuhan on hyvä istumapaikka tässä kohtaa. Tän kupukannat tulee tänne alas lattiaan. Niispä ne haittaisi mahdollisimman vähän sitten muuta elämää. Sen verran parannusta pitää tehdä, että noi alimmainen reikä, niin kiinnityspultin reikä, niin se pitää tehdä uusiksi. Kun se ei nyt osunut ihan tonne kuituun, niin otetaan sitä lähemmäs reunaa. Tällainen niitti on kyseessä. Ja siellä tosiaan sisällä on kierre. Ja tää niitataan tohon vähän niinku popniitti. M6 ruuvi tosiaan. Tai pultiksi sitä kai sanotaan, mutta niin tulee sillä kiinni. Elikkä niittikierre tosiaan se menee tämmösillä vähän niinku popniittipihdeillä. Mutta tänne laitetaan tästä läpi tulee tanko oikealla kierteillä ja sitten tämä itse niitti kierretään tähän kierreosaan. Nuinikkäästi ja sitten se upotetaan sinne reikään ja vetää niinku popniittiä, mutta ei passaa liian lujasti vetää, muuten se sitten särkee noi kierteet tosta. Porataanpas ensiksi sinne se oikein kokoinen, eli 9 millinen se reikä. No niin, siellä olisi 2 takimmaista. 2 takimmaista kiinnitysreikää molemmilta puolilta. Lämminhän tässä tulee, niin kuin ukosta näkyy. Varmasti on 30 astetta tässä veneessä, eikä varmasti edes riitä, mutta laitetaan akkukotelo takaisin paikoilleen kunnolla kiinnitettynä ja akku sinne koteloon luonnollisesti, niin nähdään sitten, että onko siellä tilaa tuolle päävirtakatkaisijamalle tuohon askelman pystyseinään vai pitääkö meidän keksiä sille päävirtakatkaisimelle joku muu. Se on aika optimaalinen kohta siinä sen puolesta, että aika vähän olisi sitä johtovetoa sitten, eikä ne pääse sitten ainakaan ristiin menemään missään tai sotkeutumaan missään, kun ne olisi siellä akkukotelossa järkevästi. Akkukotelo olisi kasassa, mutta päätin jättää vielä akun pois sieltä, kun eihän se näköjään tule pois sieltä, jos akkukotelo on kasassa. Mikä nyt sinänsä voi olla hyvä tai huono asia. Aika lailla tukevan oloinen. Ja niin kuin tosiaan viimeksi näytinkin, niin siinä päällä kyllä passasi jo seisoskella tuon vanerilevyn kanssa. Että siihen kun tehdään nyt sitten se kansi, niin se varmasti on ihan hyvä. Se on aina saatana se viimeinen ruuvi. Meinasin, että olisin vienyt kotelon kotia ja maalannut sen, mutta niin sinne oli mennyt jo kierteen väliin jotain ja eihän se lähde samperi näillä
vehkeillä irti, ei sitten kirveelläkään. No, mutta huomenna taas uusi päivä. Tänään saatiin nyt kumminkin jo vähän sähköjäkin aloiteltua, mietittyä. Niin ei kun huomenna jatkuu. No niin, uusi päivä, uudet kujeet. Ja eilinenhän jäi siihen, että yksi M8 ruuvi, mutteri ja pultti jäivät toisiinsa kiinni, enkä saanut niitä irti täällä veneessä olevilla työkaluilla, joten tänään on nyt sitten puolikas momenttiavain ja puolikas räikkäväännin mukana, niin jospa se tänään höltyisi. Saadaan sitten ehkä maalattua nuo kylet kanssa. Mutta nähtäväksihän tämä nyt jää taas, että kuinka tämä tästä lähtee etenemään. No niin, se lähti helposti, kun katkesi ruuvi. Anteeksi, pultti. Taas vähän epätoivo iskee. Meinaa olla sen verran monta projektia, että epämus pysy mukana. Seuraavaksi kerraksi pitää ottaa juotoskolvi mukaan, niin saa tuonne vanhaan paneeliin yhdistettyä virtapiuhan ja sitten saa veettyä sinnekin piuhat ja akkukotelo lähti nyt mukaan. Jos sitä saisi vähän maalattua kotosalla ja sitten olisi vähän sähköjen selvittelyä ja jääkaapin asennuksen sovittelua ehkä huomenna. Katsotaan mitenkä näyttää, että vittiinkö minä napata sen mukaan vai jääkö se sitten juhannusaatolle tai jotain semmoista. Mutta näyttäisi nyt vahvasti siltä, että juhannuksena ei ainakaan aattona liikuta yhtään mihinkään. Mutta tässähän sitä on välillä. Jep. Torstai, juhannusaaton aatto. Ja pari tuntia on hommia takana. Akkuboksi on takaisin paikallaan. Pikkasen sitä modasin niin, että akun saa työnnettyä ainakin tonne taakse, sitten pois eestä, jos tarve vaatii, eli pääsee noihin sähköjohtoihin paremmin käsiksi. Päätin nyt niin, että päävirtakatkaisija ja jakoblokki tulee molemmat tonne akkukoteloon, niin ne on sitten samassa paikassa. Ja sieltä nyt sitten lähtee kummallekin puolelle virtapiuhaa eteenpäin. Tarkoitus oli tonne oikealle puolelle, mihinkä nyt tulee sitten jääkaappi, niin laittaa siihenkin paneeli, niin siitä saadaan sitten tänne sisälle jaettua tarvittavasti piuhoja jonnekin tarpeellisiin paikkoihin, että jää vähän varaa tonne takaboksille, takapaneelille, niin sinne on suunnitellut niin, että sinne tulee ankkuri kautta ajovalo, navigointivalot, sitten sieltä kautta tulee plotterille ja tolle lokille virta ja lämmittimelle kanssa, kun se siinä vieressä sattuu olemaan. Siellä pitäisi lähdöt justiinsa riittää näihin. Katsotaan, saadaanko me toi loki ja sitten kaikuanturi erikseen vielä omille kytkimille, niin ei tarvitse välttämättä pitää. Toi loki on ollut vähän silleen, että se on satunnaisesti toiminut eikä ole koskaan oikein nopeuden suhteen pitänyt paikkaansa ainakaan kun kepsiin vertaa. Mutta katsotaan, jos se siitä, kun saataisiin vähän lyhkäisempi ja parempi piuha sinne, niin jos se siitä lähtisi toimimaan. Rulla pyörii tuolla läpiviennissä ja niin edespäin. Olisi se kiva, että saataisiin vähän dataa siitä, että mitä oikeasti liikutaan. Ei tarvitsisi Navionicsin olla koko ajan seurannassa. Mutta joo, tää tästä edistyy tonne vasemmalle puolelle, missä on mun takana, niin löytyy toi paneeli täältä näin, niin siihen pitää juottaa yksi piuha kiinni ja sitten jakaa sille sama piuha tästä uspilaturilta. Siihen riittää kyllä, sinne menee 6,4 millin johto, niin se riittää kyllä virta niille molemmille. Ja siitäkään ei nyt alustavasti, suunnitellaan sitä, että mitä
virtoja sieltä lähtee eteenpäin sitten. Mutta jees, tällaisia päivityksiä tässä. Ja tosiaan Victroni on tuolla, lataussäädin on tuolla noin kotelossa. Ja sinne sen ajattelin jättää. Sinne menee jo piuhoja sen verran, että kohta kokeillaan, että miten meidän akku tottelee sitä ja päästään ehkä sen Bluetoothin kautta vähän sitä säätelemäänkin. Sitten varmaan jääkaapin asennus ja lopuksi sitten ehkä vielä vaikka aurinkopaneelin asennus, niin sittenhän tämä järjestelmä olisi vähän niin kuin rock'n'rollia. Katsotaan kuinka hommat edistyy. Niin, 3 tuntia takana ja aurinkopaneelikin on tuolla takana tekemässä hommiaan ja lataussäädin on kelluntatilassa. Näyttäisi toimiva ja vihreä valo palaa Victronissa, niin eikö se ole aina hyvä merkki? Nyt tuo taivas näyttää vähän siltä, että saattaa kohta ropsahtaa vähän vettä, niin käydään tuossa kaupoilla vähän pyörähtämässä ja sen jälkeen ajellaan vene tuohon pudotuspaikalle, jos sää niin sallii. Asennetaan ruvetaan asentelemaan jääkaappia sitten. Yes. Tollanen pikkunen rintama sieltä on tulossa. Käydään kaupalla tässä välissä ja täältä se pikkunen rintama näyttää täältä livenä. Ja siellä Victroni tekee hommia. Vaikka ei tässä nyt vielä ole vasta kuin tällainen väliaikainen levy tuossa kantena, niin kylläpä helpottaa kulkemista tänne sisälle. Se olisi sitten jääkaappi haettu kyytiin. Jouduin ajamaan tuohon vieraslaiturille, kun oli toi laskupaikan edusta miehitetty tuollaisilla vähän isommilla moottoriveneillä. Eikä siellä nyt kyydissäkään ketään ollut, että siihen oli jätetty odottelemaan lastausta ilmeisestikin. Mutta onneksi vieraslaiturissa ei ollut kuin yksi, niin siitä pääsi kylkiparkkiin nopeasti, niin siinä oli helppo nostaa sitten jääkaappi kyytiin. Tuolta keulan kautta tai perän kautta se olisi ollutkin ihan oma rupeamassa. Mutta hyvä näin, että päästiin tuosta kyljen kautta suoraan istumakaukaloon. Ja sinänsähän toi meidän kaappi nyt ei ole mikään ihan mahdottoman iso, että tollanen helpostikin yhden miehen kannettava. Katsotaan nyt sitten, mitenkä se tonne solahtaa tonne reikään. Ja tietysti pitää sitä ennen vähän lämmitysputkea, mikä tuolla takana näkyy, niin sille tehdään vähän isompi reikä tonne, mistä sen oli tarkoitus mennä. Kello olisi 7:30 ja vähän tässä ripotteleekin. Jääkaapin koekäyttöä. Pakastin osuus on -10 asteessa ja puumi olisi laitettu paikalleen ja semmoista. Ehkäpä tää tälle päivälle rupee pikkuhiljaa riittelemään. Nyt ehkä periaatteessa yhtä sähköpaneelia lukuun ottamatta. Ja tietysti noiden kulkuvalojen ja ankkurivalojen ja moottorivalojen siirtäminen tuonne toiseen paneeliin niin on vielä työn alla siitä, mutta sähköasioista, mutta muuten nyt rupeaa olemaan ihan semi-hyvästi. Mutta katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ei muuta kuin moro! Se oli siinä tällä kertaa. Seuraavassa jaksossa lähdetään jo satamasta kohti Keiteleen pohjoisosia ja Konnevettä.